Ja nyt se taas kuvaa videon. Outo, ei taas tunnu kuumalta tää kamera. Juu, se menee ihan hyvin sieltä puolelta. Aha, sä saitkin sen. Eikö siinä ole kuin yksi solmu vasta? On varmistanut vielä kolmen. Siinä on sitä. Eli kalusten johdolla menee sitten toi toinen puoli. Voi sitten puutarhuri itse tulla korjaamaan sen paremmin. Mä alustavasti se korjattu näin. Skarttikaapeli. Kaikki vanhat skarttikaapelit niin rahjoittakaa puutarhureille. Saadaan nämä puut kuositettua taas. Siinä ei olisi painaamaan näin, mutta se oli tänne vaarallisesti tänne polkupyöräilijöiden väylä. Tuossa näkyy noita oksiakin, mitkä siitä on tippunut. Kyllä se nyt on parempi kuin äsken. Näytetään vielä, mikä tämä oli tämä ratkaisu. Tämä tämmöinen paperinaru jostain syystä, niin se kun heiluu tuossa koko aika, niin ei se pysy. Tässä on tuota samaa paperinarua. Näitä saa olla. Minäkin jos tekisin hommat tällä tavalla, että käyttäisin tämmöisiä hajoavia ratkaisuja, niin ainakaan duunit ei kyllä heti loppuisi. Saisi olla aina sitomassa uudestaan. Se kun pikkusen heiluu siinä, niin se sahaa sen poikki tuon paperinaru. Ei se kestä.